Tervetuloa Inderes TV:n pariin. Tällä videolla puhutaan robotista yhdessä analyytikko Erkki Pesolan kanssa. Moro Erkki. Moro moro. No, jos aloitetaan ihan tällaisella perinteisellä kysymyksellä näin tuloskaudella, että minkälainen se robotin kolmannen neljänneksen tulos nyt oli? Se oli itse asiassa ihan hyvä. Liikevaihdossa 9% kasvua. Me oltiin odotettu jotain 4-5%. Ja nimenomaan siellä tämä Top Hammer-kalusto veti hyvin, ja se on sitä nimenomaan kaivoksissa käyttäen. Top Hammerissa tuli sellainen 15% kasvua, ja kasvu oli vahvaa ennen kaikkea Jenkeissä, tai siis Pohjois-Amerikassa ylipäänsä. Sinällään tämä Top Hammer, se ei välttämättä ole sen kannattavampaa kuin tämä Down the Hole-kalusto, jota sitä käytetään ehkä enemmän paalutuksissa ja infrarakentamisessa ja kaivonporauksissa ja niin edelleen, mutta se on bisneksenä, sanotaan operatiivisesti, se on helpommin hallittava, että se ei ole projektibisnestä, vaan se on tuommoista jatkuvaa ja ihan hyvin meni tuolta osin. Kannattavuus oli myöskin hyvä, nimenomaan ihan niin kuin riisuttunakin kaikista kertaluonteista eristä, niin tehtiin semmoista reilu 4% marginaalia. Meillä oli odotus jossain kahden luokkaa, mutta tosiaan siellä oli nimenomaan sellainen erä kuin liiketoiminnan muut tuotot, niin se oli selvästi meidän odotuksia isompia. Sitä me sitten vähän putsattiin tuossa raportin luvuissa, ja siitä huolimatta niin kannattavuus oli tosiaan ihan hyvällä tolalla suhteessa meidän odotuksiin. No, yhtiöllä on käynnissä kannattavuuden parannusohjelma, ja ilmeisesti sen kanssa on mennyt ihan hyvin. Niin mitäs toimenpiteitä tähän nyt on liittynyt, ja uskotko sä, että jatkossa tämä kannattavuusparannusohjelma jatkuu hyvän? No, siellä on kaksi semmoista keskeistä ohjelmaa. Toinen on se, mistä ne puhuu, niin paremmasta hinnoittelun hallinnasta. Robotin hinnoittelu on aikaisemmin ollut pikkasen, se on taas ollut epäjohdonmukaista läpi niin kuin organisaation. Sitten siellä on ollut viivytyksiä muun muassa hinnankorotusten soveltamisessa, ja nyt ollaan päästy niin kuin hyvään alkuun siinä, että hinnoittelu olisi nopeata, johdonmukaista, aina ajantasasta ja sitten niin kuin systemaattista läpi koko konserni. Et hinnoitteluhallinta on parantunut selvästi, se on yksi, millä kannattavuutta pystyy parantamaan. Toinen on sitten se, että selvästi ollaan, ainakin aikomus on, ja ollaan hyvällä alueella lisätty alemman kustannustason maiden osuutta hankinnoissa. Robotista tämä osuus on ollut aikaisemmin, ne ei kerro sitä ulos, mutta me ollaan arvioitu, että se on ollut joku yksinumeroinen prosenttiluku. Ja jos siinä mennään esimerkiksi 20% samaan aikaan, kun puhutaan 10% alemmista yksikköhinnoista, niin kyllä sillä on selvä positiivinen vaikutus kannattavuuteen. Tässä kyllä on edetty, mutta ollaan vielä kuitenkin polun alkutaipaleella. No, tuossa yhtiöraportissa tehtiin vähän muutoksia ennusteisiin, niin miltäs toi arvostus tällä hetkellä tuntuu? Se on niin hyvältä, kun kaikki näyttekö, meidän ennusteissahan on varsin kovaa tuloskasvua nyt sitten seuraavalle 3 vuodelle, niin tämä huomioidenkin, niin kyllä se on eri mittareilla, kyllä se arvostus on edelleenkin aika kireä. Puhutaan me sitten riskikohdatusta tuotosta, joka vieläkään ei ole houkutteleva, ja sanotaan, että EV/EBITDA, joka on ehkä kaikkein parhaiten robotille soveltuva mittari suhteessa verrokkeihin, niin silläkin mennään pikkasen preemiolla ensi vuoden kertoimilla. DCF on semmoinen alle 10% nousuvaraa, että arvostus on turhan kirja, että niin paljon kuin me tykätäänkin tuosta, miltä se markkina näyttää, mitä yhtiö tällä hetkellä tekee, niin arvostus ei kyllä vielä ainakaan suo kovinkaan merkittävää nousuvaraa osakkeelle. No, kiitos Eki oikein paljon kommenteista ja ajasta. Sulla on ollut aika moinen tulosviikko tässä takana. Sanotaan, että helpompiakin päiviä on nähty. No joo, mutta ei muuta kuin viikonloppu viettoa ja katsojille kivaa viikonloppua myöskin, ja lukekaahan analyysejä, tehkää hyviä osakepoimintoja.